vaiheessa, kun laitos on käytössä, että pystytään siihen ohjaamaan omaa valvontaa ja sen suunnittelua. Teollisuuden voiman mukaan Olkiluodon uuden voimalan valmistumisen lykkääntyminen johtuu ongelmista laitostoimittaja Areva Siemensin automaatiosuunnittelussa ja asennuksessa. Areva Siemens puolestaan syyttää TVO:ta töiden heikosta organisoinnista. Syyrian hallinto ei epäröi käyttää kemiallisia aseita, joissa joutuu ahdistetuksi nurkkaan, sanoo Syyrian opposition loikannut korkea-arvoinen poliitikko. Britannian yleisradioyhtiön BBC:n haastatteleva Nawaf Fares sanoo, että vahvistamattomien raporttien mukaan kemiallisia aseita on jo saatettu käyttää Homsin kaupungissa. Syyrialla tiedetään olevan merkittäviä määriä sellaisia aseita. Taistelut Syyriassa etenevät eilen Damaskoksen keskusteluun. Annan keskustelee tänään Syyrian tilanteesta presidentti Vladimir Putinin kanssa Moskovassa. Pohjois-Korean johto on nimittänyt maan armeijalle uuden suunnitelman. Uusi komentaja on Kim Jong-chol, josta tiedetään erittäin vähän informaatiota. Sen on selkeästi kuulunut Pohjois-Korean työväenpuolueen keskuskomiteaan. Pohjois-Korean armeijan edellinen komentaja Ri Jong-hae vapautettiin eilen yllättäen tehtävästään. Vapautusta perusteltiin terveyssyillä. Ulkomailla on arvioitu, että Riin odottaminen johtuu Pohjois-Korean nuoren voittajan Kim Jong-unin pyrkimyksestä vahvistaa valtaansa. Japanissa Fukushimassa on avattu ensimmäinen uimaranta sitten viime vuoden ydinvoimalaonnettomuuden. Noin 1000 ihmistä päästettiin Nagosa-rannalle, joka sijaitsee noin 65 kilometrin päässä Turmavoimalasta. Tokiomin kaupungin viranomaisten mukaan rannalta on lisätty pieniä määriä säteilyä, mutta hupenot ovat jääneet alle vaarallisen rajan. Uiminen on ollut kiellettyä kaikilla Fukushiman rannoilla viime vuoden maaliskuussa sattuneesta ydinturmasta lähtien. Täällä kotimaassa mansikanviljelijät toivovat sateiden pilaavan päätään. Viikonlopun sateet ja tämän viikon sääennusteet ovat synkentäneet ilmeet mansikkatiloilla. Itäläisen marjanviljelijän Toivo Hakkurisen mielestä tilanne on jo nyt hälyttävä. Nyt ollaan sillä rajalla, että ei vettä tarvitse